No niin, ja oikein hyvää jouluaattoa kaikille. Ja nyt ollaan täällä lapsuuden huoneessa vanhempien luona ja arvelin, että voisi vähän näyttää katsojille idänjunteista tatuu täällä siis kamerassa. Ja mitäkä on tuli lahjaksi. Nämä nyt on jo paketissa aukastu ja pakattu omaan kämppään lähteväksi, mutta vilkastetaan vähän mitä sieltä tuli. Sieltähän tuli akvaarion suodattimia uusia. Niitäkin pitää säännöllisesti aina vaihtaa. Juustorahastin, sitä minulla ei olekaan. Se on monesti Sehmember haasteessakin pitänä kollegan Tompan lainata rahastin. Kahvia, sitähän männöö aina. Sitten siellä on vähän herkkua, sipsiä ja karamellia. Makiamaan. Sitten oli mummalta tämmönen hieno jouluasetelma. Se on tämmöisessä pussissa nyt vähän suojana siinä. Tänne pakkasi jo vähän lisää näitä akvaariosuodattimia ja sitten oli tämmönen Reino aino kauluspaita. Oikein lämmintä kangasta on. Ja saippua tai suihku sekä käsi. Tämmönen hieno pingviinipullo. Sitäkin hän tarvittaa aina. Ja lämpimät nahkahanskat. Uusi suihkupyyhe on siellä. Indiana Jonesin uusi elokuva. Sitten tämä oli aika hieno tämmönen puhelinkoppipukki. Siellä lumisarekki tullo. Kyllä mahdottomasti taas on menty hommaan muokka sanoi, että mitään tarvii. Lisää karamellia. En ole ikinä nähnyt. Tällä smurfikaramellia. Sitten siellä on lisää karkkidumpleja on. Kalaruokaa. Uusi pipo. Siellä oli sisällä vielä kahvikuppi sitten. Oikein nätti ilves. Laudeliina ja siellä on ja sitten on käsirasvaa. Keittiövälineitä siellä. Tai siis tontut. Joulupukki. Ja siellä on sitten maaleja näin. Muutama pienoismaalilaiva, mitä rakennat telakalle vetästä. Ja tammikuussa sitten maalailla vähän niitä päivillä. Semmosiapa sitä. Kiitoksia vaan joulupukille lahjahommaamisista. Ja tämmönen on sitä ollut kilttinä poukana sitten. Oikein hyvää joulua kaikille ja kommentoikkahan vaikka mitä se pukki on muille tuonut ja ootteko ollut kilttinä. Hyvää joulua!